Moikka, mä oon Katja. Mä oon saanut taas biologi Jouni Issakaisen tänne avukseni. Moikka. Ja tänään me opetellaan tunnistamaan sieniä. Sieniä on Suomessa tuhansia lajeja, joten kaikkia ei voikaan tunnistaa. Aloitetaan muutamasta asiasta, joiden avulla tunnistaminen kuitenkin helpottuu. Selvä. Tämä näkyvä osa sienestä on itioemä. Se tuottaa pieniä pölymäisiä itioita. Useimmiten itioemässä on lakkiosa ja jalkaosa. Mutta joskus jalka puuttuu ja sitten itioema on pelkästään tällainen hyllymäinen rakenne puun kyljessä. Joskus koko sienen itioema on vain litteä, lätynnäköinen läiskä puun kyljessä. Seuraavaksi mietitään, missä kohtaa niitä itioita syntyy. Ja monella ne syntyy lakin alapuolella, tämmöisissä poimusissa, haitarin näköisissä rakennelmissa, joita sanotaan heltoiksi. Toisilla sienillä alapinnalla ei ole helttoja, vaan siellä on pieniä mehupillin näköisiä putkeja, joita sanotaan pilleiksi. Tällaisia ovat tatit ja käävät. Ja se alapinta voi olla myös muunlainen. Orakkailla se on piikkinen. Sieniä näkee myös eri värisenä, mutta se ei pelkästään riitä sienten tunnistamiseen. Värin lisäksi täytyy katsoa myös osien muotoa ja rakennetta. Onko pinta esimerkiksi suomuinen, limainen tai sileä? Täytyy siis katsoa monta asiaa yhtä aikaa. Sieni myös muuttuu, kun se kasvaa, ja tämä pitää ottaa tunnistuksessa huomioon. Esimerkiksi punakärpäsienellä on nuorena ympärillään suojuskelmu, mutta vanhemmiten se hajoaa lakin päälle pilkuiksi ja renkaaksi jalkaan. Herkkusienellä nuoren sienen heltat ovat vaaleat. Vanhemmiten kuitenkin itiöpöly kypsyy mustaksi, ja siksi vanhan herkkusienen heltat ovat tummat. Katsotaan malliksi, miten tunnistetaan hyvä ruokasieni suppilovahvero. Kuten nimi sanoo, se on muodoltaan suppilon näköinen, eli tämmöinen torven näköinen. Sen värit on ruskea lakin päällä, harmaa heltoissa ja keltainen jaloissa. Heltat ei ole teräviä, vaan ne on haaraisia ja poimuisia. Ja tosiaan reikä menee lakin keskeltä jalkaan. Jalka on usein vähän litteä, niin kuin littaan astuttu letku. Tämä on hyvä ruokasieni suoraan pannulla paistettuna ja sen voi myös talveksi kuivattaa helposti säilöön. Eikö Suomessa ole yleensä talveksi myös säilötty sieniä suolaan? Juuri näin, ja silloin yleensä käytetään rouskuja. Rouskujen nimi tulee siitä, että jos niiden jalan katkaisee, se rouskahtaa. Ja samalla yleensä niistä valuu valkoista nestettä, jota sanotaan maidoksi. Rouskut täytyy ennen syömistä keittää, ainakin useimmat rouskut, että niistä saadaan kitkerä maku pois. Voitaisiinko tunnistaa myös jotain myrkyllisiä sieniä, niin ei sitten vahingossa niitä poimita? Joo, tehdään niin. Kaikillehan tuttu myrkkysieni on punakärpässieni, jossa on punaisella pohjalla valkoisia pilkkuja. Mutta sitä vaarallisempi on valkokärpässieni, joka on kokonaan valkoinen. Myös sen heltat on aivan valkoiset. Valkokärpässieni on nuorena pienen pussin ympäröimä ja se tulee sieltä läpi. Ja tämä pussi jää sitten sen jalkaan jäljelle. Lisäksi metsässä on paljon muita myrkyllisiä sieniä, kuten erilaiset seitikit. Muistetaan siis kerätä syötäväksi vain sellaisia sieniä, mitkä me tunnetaan tarkasti ja tiedetään syötäviksi. Suurkiitokset taas Jounille avusta. Kiitos. Seuraavalla videolla tutustumme, mitä hyötyä ja haittaa sienistä on ihmiselle. Ja kuten tavallista, lisätietoa sienistä löydät videon alta.